niin sä vai D-Cup vaan. Elikkä jatketaan portaalin pelua taas. Siitä mihin jäätiin. En kyllä yhtään taas muista, että mihin jäätiin. Hyvää muisti on mitään sairaan lyhyt se on. Mutta kohtaan se nähdään. Aa, niitä oli tää. Loisketta tuntuisi olevan kuin paljonkin. Pitäisiköhän se tuo saada sitten, minkäs värinen tuolla on tuo sininen. Niin mä luulisin, että tonne pitäisi saada sen, kun sininen pitää saada sinne. Aha, ei se mene siitä läpi. Eiköhän se mene alaspäin sitten. Nee. Enkö mä pääse tuonne? Mä sen tuolta saan. Kyllä mä tota saan ammuttua tuonne. Tuolla on. Miten mä tuonne pääsen? Ahaa. Siis. Pääskö mun tuonne päästä jotenkin vai mit tuo menee? Niin jo. Tää nyt on vähän. Nyt on. Tossa on kyllä joku tommonen. Siinä kuoli siihen. Ahaa, tää voi ollakin, että tää on kiva yhden kentän mittainen tämä. Pitäis päästä vissiin tonne itse tonne.
sitten. Mutta äskenhän mä pääsin sinne. Menikö se tosta? No. Ei, nyt se oli tuota seuraavasta. Ei vielä siitäkään sitten tuosta. Ahaa, no justis. Mä kuulun. Menikään ne muuten nyt jäi, no. Ruppee vähän vaikeammaksi menemään tämä. Eikä siihen. Pitäisköhän tuolla, että joo, se pitää varmaan alemmas kyllä laittaa, tuo on minusta vähän tuntuu. No, koska pitää päästä no, ei pitää kyllä hyppää sen korkeammalle juurikaan. Toteutus on varmaan tai siis suunnitelma ihan ok, mutta toteutus on varmaan aika suht heikko, mitä tuntuu. Voinko mä se ampuu muuten täältä ton? En. Se heti loppu kun mä ei ihan ottanut siihen. Mä en penkillä meinaa pysyä, kun tämä menee tuohon. Tallennettais tähän, niin ei tarvi aina tehdä tätä samaa uudestaan. Varmaan tulin kyllä jonkunlaisen ennätyksen tekemään kuolemissa tässä, minusta tuntuu, että noin. Ei, en mä muistanut hypätä sitä perkele. Tässä kyllä kuvittelisin, että jotenkin vähän ei tonne, tässä on laitettu. Tai siis hetkinen, tuon pitää kahtoa. En tehäs näin. Noniin, eipähän sitä tarvinnut sen kummemmin miettiä. Tule sieltä, ota kiinni, no niin. Aha, niin, no
mitenkäs mä sen tonne saan sit. Tuota. Joutuu päätä nyt vähän raapimaan kyllä tässä. Aa, mutta eipähän me tehdä noin. Pistetään se tonne ja ammutaan tuosta tuonne ja tuo tuosta ja mennään tota, sovitamme sinne. Ei. No, ja nyt sitten tehdään tuonne ja mennään tuonne. Excellent. Tämähän oli piece of cake. And these tests are your prey. Speaking of which, I was researching sharks for an upcoming test. Do you know who else Ruppen, murders people who are only trying to help them? Did you guess sharks? Because that's wrong. The correct answer is nobody. Nobody but you is that pointlessly cruel. No niin, minä tiiä. Be my cruel bitch. Good news. I figured out what to do with all the money I save recycling your one room full of air. When you die, I'm going to laminate your skeleton and pose you in the lobby. That way future generations can learn from you how not to have your unfortunate bone structure. Perfect. The door's malfunctioning. I guess somebody's going to have to repair that too. No, don't get up. I'll be right back. Don't touch anything. Minikö vitsi, siellähän se on. I found some bird eggs up here. Just dropped them into the door mechanism. Shut it right down. Bird! Okay, that's probably the bird in it that laid the eggs. Livid. Okay, look, the point is, we're gonna break out of here, all right? Very soon, I promise. I just have to figure out how to break us out of here. Here she comes. Keep testing. Remember, you never saw me. I went and spoke with the door mainframe. Let's just say he won't be, well, living anymore. Anyway, back to testing. Niin tuonne pistetään sininen. Ja menneekään. Mennäänpäs tonne ja ammutaan tohon siniin. Well done. In fact, you did so well, I'm going to note this on your file in the commendation section. Jaaha, sen ainakin on paljon tilaa. Did well. Enough. Did well. Enough. Olisikohan tää viimeinen? This next test involves turrets. You remember aha, them, right? Aha, mitä en tiedä. They're the pale spherical things that are full of bullets. Oh wait, that's you in 5 seconds. Mikä tämä on? Please put me down.
Mitä tää tekee? Siis mitä? Siis... Siis tää. Ah, se ampui itse itse. Sinut minä ammuin heti ensimmäisenä pois. Toivottavasti se tarvii alusta asti aloittaa. No hyvä. Mitä hyötyyn olisi, mutta on ollut nää ammut. Ammut. Tällästi voi. Tallenne taas muuten tähän. Kumpi se oli? Eiköhän toi vähän jumi vai minkä takia se on? Vai minkä takia se ei toimi? Jaa, no, mutta eiköhän se ollut siinä sitten. Katsellaan ensi kerralla uudestaan. Se on moro.